Gradun tekeminen on matka, joka jokaisen täytyy taivaltaa itse, mutta ei yksi. Lisäksi se ei ole matka täysin tutkimattomaan maastoon, jota kukaan ei ole koskaan aiemmin kulkenut, vaan gradun tekemiseen on olemassa erittäin hyvät ja selkeät, valmiiksi laaditut ohjeet ja säännöt. Voidaan ajatella, että on olemassa ne pitkospuut ja se polku, jota pitkin lähdetään kulkemaan. Kaikki sillä matkalla oleva ei suinkaan ole valittu sinun puolestasi, mutta siellä on ne selkeät raamit, miten tutkimus tehdään, minkälainen on gradun rakenne ja mitä asioita siellä tulee olla. Siinä mielessä tämä gradun tekeminen on turvallinen ja hyvin ohjeistettu polku kuin Lapin maastoon rakennettu tukevat ja hyvät pitkospuut. Kyllä me se matka itse kaikki taivalletaan, toinen toisiamme toki tukeen, mutta me voidaan luottaa siihen, että gradun tekemisessä noudatetaan ehdottomasti niitä ohjeita, mitä on kullekin tiedekunnalle laadittu. Ja täällä kasvatustieteessä me noudatetaan sitä gradun rakennetta ja muotoa, joka seminaareissa avataan. Monia valinnan paikkoja tulee. Meidän on välillä valittava itse se, mihin suuntaan lähdemme. Jokainen gradun tekijä valitsee itse tutkimuskysymyksen ja sitä kautta valitsee myös sen, mitä asiaa lähtee syventämään ja kartoittamaan. Joskus voi olla, että juuri se on sitten se tutkimaton maasto, että valitset sellaisen tutkimustehtävän ja tavoitteen, jota hirveästi ei ole vielä tutkittu. Eli tässä on kyllä todella paljon itsenäisiä valinnanpaikkoja ja paljon vaikutusmahdollisuuksia. Mutta sittenkin, kun valitset sen tutkimuskysymyksen ja tutkimustehtävän, joka onkin todella tärkeä tässä radutyöhön ryhtymisessä, niin silläkin matkalla kuitenkin sitten löydät ne pitkospuut, miten sitä tutkimusta sitten lähdetään tekemään. Ja miten tutkimuskysymykseen löydetään vastauksia ja ennen kaikkea, miten sitten laaditaan sitä tutkimusraporttia. Ja näin ollen sitä gradua saadaan sitten edistettyä. Sielläkin matkalla sitten sinulla on tukena tämä tutkimusseminaari, ohjaaja ja tämä yhteinen ryhmä. Tervetuloa matkalle!